Savukoski 1980. Pekka myy mopon, ostaa kitaran ja kirjoittaa farkkoliven selkään Genesis. On ihan paska. Tuleva ydinfyysikko Jouni järkyttää lähipiiriä löytämällä tyttöystävän ja Mikko heittää koripalloa vastustajan naamaan. Mun nimeni on Janne Nevala ja Hammaskeijo on mun ensimmäinen romaani. Se julkaistiin 2012 ja voitti samana vuonna Möllerimestarikilpailun. Hammaskeijon jälkeen mä oon julkaissut 4 muuta kirjaa ja kirjoittanut aika monta laulua. 5 kirjaa, 5 laulua, esityksessä nämä 2 tarinankerronnan eri muotoa yhdistetään. 5 kirjaa, 5 laulua, esityksessä mä kerron tarinan jokaisen kirjan takaa. Kirjastonhoitaja Topi Mullo on ainoa näistä mun kirjoista, joka on julkaistu ulkopuolisen kustantajan kautta. Kaikki muut on julkaissu mun oma rokkimopokustannus. Tässä esityksessä mä kerron pienkustantajan arjesta ja haasteista, ja se sopii hyvin vaikkapa harrastajakirjoittajille. 5 kirjaa, 5 laulua, esityksessä kuullaan myös lauluja. Eli jokaisen kirjan tarinan jälkeen mä soitan kirjan liittyvän teemalaulun. Kylän halki virtaa romaanin kohdalla kävi niin, että laulu oli ennen kirjaa. Kirja sai inspiraationsa laulupohjalta. Kevään aikana mä oon tehnyt 15, 5 kirjaa, 5 laulua keikkaa ja vastaanotto on ollut oikein hyvä. On kiitelty sitä, miten nuo tarinat saa lisäpotkua noista lauluista ja toisinpäin. Syksyn aikana keikkoja jatketaan ja itse asiassa tulevien vuosien aikana mun on tarkoitus kiertää jokaisen Suomen kunnan jossakin kirjastossa. Ja kirjastojen lisäksi esitys sopii hyvin vaikkapa kouluille. Tilaa omas tai vinkkaa omaan kirjastoon.